Minkälainen reeni oli? No, vähän tönkkö ja väsynyt olen tänään, niin kuin olin eilenkin lintireenissä, että selkeästi painaa, kun on nukkunut huonosti joita tai vähän liian vähän. Joo. Tässä on lauantaipäivä meneillään ja illassa jo oikeastaan. Ja nyt on tekemässä tämän päivän treeniä, 1,5 tuntia maastopyöräilyä PK-vauhdeilla. Pyörällähän tässä poljetaan niinkö Zwiftillä, mutta Zwift-ohjelma apuna käyttäen ruutu näyttää tommoselta. Ja oikeesti on tosi hienoa, että nyt alkoi tää Zwift-kausi taas, koska tää tuo ihan uutta treenaamiseen pitkän ulkona liikkumiskauden jälkeen. Sisälläkin on ihan kiva treenata, varsinkin kun on pimeätä ja kylmää ulkona.